No niin. Täällä puhuu aluksen huoltomies Söderman. Alus 26 on lähtenyt maasta ja on juuri saapunut Merkuriuksen kiertoradalle lataamaan poimumoottoreita aurinkoenergialla. Tämän jälkeen alus siirtyy matkalle kohti Jupiteriuksen planeettaa, jonka aiomme vallata ihmiskunnan nimissä. Muu miehistö on paraikaa siirtymässä pakastearkkuihin, tai miten viralliselta nimeltään kylmäkapseleiksi kutsutaan. Ja olen aloittamassa itse ensimmäistä vahtivuoroani. Tarkoituksena niin pitää alus toimintakykyisenä ja muu miehistö turvassa. No niin, minä täällä taas. Tänään on 10.9. vuonna 2766. Jälleen yksi hiljainen työpäivä takana. Mikä on sinänsä aluksen toiminnan kannalta hyvä asia, mutta ei tässä kyllä pieni tekeminenkään haittaisi. Rupea pitkästyttämään tämä lehtien lukeminen. No niin. Tänään on 25.9.2766. Mitään poikkeuksellista ei ole tapahtunut tänäänkään. Niin kuin ei yleensäkään. Yksinäisyys alkaa kyllä jo tosissaan painostaa täällä. Kun olisi edes joku, jolla jutella. Täällä jokin muu kuin tietokone, joka ei koskaan vastaa takaisin, mutta... Yksi uusi viesti. Keneltä? Miksi? Näytä viesti näytöllä. Kapteenilta! Mutta miten? Söderman, kun kuulet tämän viestin, kuuntele se tarkasti. Tietokone on havainnut vian aluksessa. Ja se on korjattava välittömästi, ennen seuraavaa poimuajoa. Me luotamme sinun, Söderman. Ai, no. Ainakin tämä selventää asioita. Ja vika sijaitsee aluksen ulkopuolella. Mutta seuraavalle etapille lähtö on aivan hetken kuluttua. No, ei tässä auta muu kuin ryhtyä hommiin. Eikä tämä niin vaikeaa voi olla. No niin. Olen juuri aluksen ilmalukossa pukemassa avaruuspukua päälleni ja valmistaudun ulkotyöskentelytehtävään. En ole oikeastaan koskaan ollut avaruudessa asti tätä tekemässä, mutta tiedän kyllä perusteet. Eikä tämä niin kovin vaikea pitäisi olla. Ainoa huolenaiheeni on vaan rajallinen aika. Seuraava hyppy on nimittäin ajoitettu muutaman 10 minuutin päähän. Ja en välttämättä ehdi tehdä työtä ajoissa. Pahimmassa tapauksessa... No ei siitä niin väliä. Teen sen ajoissa ja pääsen takaisin sisälle. Vaurio onkin hieman suurempi kuin kuvittelin. No ei se mitään. Ei tässä muu auto kuin ryhtyä hommiin. No niin, katsohanpas. Pulttisen 5 irti. Sen 12 tilalle. Kolmas sininen johto. Punainen irti. Pelti 6-5. Joo, mitä? Aha, aivan, juu.
Minulla on vielä 15... 10 minuuttia aikaa. Paras olla nopeampi. No niin. Vielä vähän. Ja tämä paikalleen. Ihan valmista. No niin. Ja... Ei. Kapteeni! Kapteeni! Pysäyttäkää alus! Sain juuri vien korjattua. Olin juuri tulossa sisälle. Kapteeni! Kapteeni! Ei tässä voi käydä näin! Kapteeni, pysäyttäkää alus! Kapteeni! Puhuu huoltomies Söderman. Huoltovaurion vuoksi olin irtaantunut aluksesta ja leijunut jossakin päin alus 26 reittiä. Vika on kuitenkin korjattu ja miehistö on turvassa. Taitan jäädä tänne vai mitä? Jupitoinnuksen valloitus saa nyt luvan onnistua ilman minua. Turhaan en tänne suostu kuolemaan. Nyt on tosi kyse... Ei, kello on niin 2 minuuttia jäljessä. Onks tää tosi teennäinen muuten? Kello on niin 2 minuuttia jäljessä. Siellä punaisia ruusun kukkia kannan käädissäni, kannan käädissäni. Matkamme määpääränä toi... Määpäärä... Elikkä täältä löytyy nyt... Olen juuri... Voi perse, ole hi... Kuuleeko alus 26? Teidän on pakko vastata! Nyt on tosi kyse...